Jotkut kanavan seuraajista saattavat tietää, että allekirjoittaneen nettiläsnäolo alkaa reilusti yli 10 vuotta sitten itse asiassa tuolla blogosfäärissä, jossa käsittelen erilaisia suomalaisen yhteiskunnan, mutta erityisesti myöskin turvallisuuspolitiikan ja satunnaisesti historian aiheita. Jo tuolloin kiinnitin huomiota siihen, että meillä Suomessa yleisesti ollaan aika tekopyhiä sen suhteen, että mitä me odotamme ja vaadimme eri toimijoilta, kenen rikokset ovat tuomittavia, kenen rikoksista ei puhuta ja milloin nostetaan sitten millainenkin kortti, jonka tarkoitus on ainoastaan vaientaa keskustelua. Huomasin sen, että kun kirjoitin Venäjästä, niin välittömästi jostain internetin sakka-altaista kaivautuu kaikenlaista porukkaa, joiden teesit oikeastaan keskittyivät kahteen näkökulmaan, joko kyseenalaistettiin, että ei mitään tällaista ole tapahtunut, tai sitten ryhdyttiin entäsitkuilemaan ja kertomaan siitä, että no mutta kun ne amerikkalaiset tai israelilaiset tai muut. Ja itse asiassa nämä Kremlin kallella olevat tahot saivat minut ajattelemaan sitä, että okei, meillä on näitä kyseenalaisia puolia Venäjän historiassa ja Venäjän tämän päivän toiminnassa, että miten näihin oikeastaan pitäisi suhtautua. Nimittäin jos katson tätä omaa allekirjoittaneen henkilöhistoriaa ja taustaa, niin minulla ei lähtökohtaisesti ole mitään kauheampia venäläisantipatioita ollut. Olen maassa reissannut, olen myöskin opiskellut kieltä ja itse asiassa, jos katson tuota syntyperääni ja taustaa, niin perhetaustani menee sinne tuonne itänaapurin puolelle osittain Jaroslavin suuntaan. Voisi sanoa, että näin itäsuomalaisen suuden kun siihen vielä lisää, niin lähtökohdat ovat kyllä olleet sellaisia, että sanotaan nyt näin, että Moskovan valtakunnan suhteen ei ehkä olla ainakaan väärällä jalalla liikkeelle lähdetty, mutta 2000-luvulla tosiaan nuorena opiskelijana opiskelin sitten myöskin venäjän kieltä ja siinä sitten jossain vaiheessa, kun tuonne venäläiseen internettiin pääsin, niin vertailin hyvälle ystävälleni, joka myöskin tällaista perinteistä kauhukirjallisuutta harrasti, että tämä venäjän kielen oppiminen, se on vähän niin kuin tuota Necronomiconin lukemista. Alat nähdä ja kuulla asioita ja niitä ei voi enää koskaan pois oppia, mutta 2000-luvun alku, mitä voisi kutsua sellaiseksi eurojeijeksi, niin se oli monella tavalla semmoinen optimismi-aika. Venäjä Vladimir Putinin luotsauksessa oli valtakuntana vakiintunut ja vakautunut ja muisteltiin sitä Jeltsinin aikakautta, niin kyllähän silloin sitä demokratiaa kokeiltiin ja vapautettiin yhteiskuntaa, mutta ei se nyt oikein mitään tullut. Putin ei ollut minkään sortin pahis ja noin jälkiviisasti voi todeta, että vaikka luin Anna Politkovskaja ja kumppaneita ja seurasin sitä, mitä venäjänkielisessä internetissä oikein tapahtui, niin siltikin valtakunnan muutos yllätti minut, mutta niinhän se yllätti monet niin sanotuista asiantuntijoistakin, kun 2008 sitten Georgian ja Venäjän välillä käytiin sota, josta toki muistamme sen, että georgialaiset ne ensin laukaukset ampuivat, niin siitä voisi sanoa, että alkoi monella tavalla uusi aikakausi ja myöskin omassa ymmärryksessäni alkoi vähän heräämään se, että tämä Venäjän federaatio ei ehkä ole aivan sellainen valtio kuin millaisena se on esiintynyt. Mutta tosiaan nämä tällaiset tahot, joita allekirjoittanut hyvän huonollakin huumorilla kutsuu kremlofiileiksi, ja onhan siellä nyt tämmöisiä jäännöskommunisteja varsinkin täällä Kainuussa, niin heille se Venäjä aina mitä se teki, niin se oli hyvää ja vastusti aina imperialismia, fasismia ja muuta sen sellaista, mutta itselleni tämä länkytys, mitä sitten tuli, niin lähinnä herätti sen kysymyksen, että miksi näitä Venäjän rikoksia, ongelmia ei pitäisi käsitellä. Ja historian ammattilaisena, jollaiseksi sitten kuoriudun aikanaansa, aloin oikeastaan ymmärtämään sen, että nimenomaan Venäjän rikoksia pitää ja tulee käsitellä. Ja itse asiassa se, että mitä syntisäkkiä ja historian painolastia Venäjällä on, niin sitä on paljon enemmän purkamatta kuin muilla. Mutta koska 2020-luvulla on aina hyvä sanoa, että mitä ei ajattele ja mitä ei, niin on syytä ehkä antaa tällainen pieni vastuuvapauslauseke ennen kuin mennään itse asiaan. Niin, kun tarkastelemme Venäjää ja sen historiaa, rikoksia ja mahdollisia rikoksia, niin voidaankin oikeastaan tulla siihen tulokseen, että nimenomaan Venäjän rikoksia on syytä muistella.
Käydäänpä läpi muutamia näkökulmia, joita tähän liittyy. Nämä eivät ole millään tavalla tärkeysjärjestyksessä. Ja toisaalta monet ovat varmastikin sitä mieltä, että asioita unohtuu, mutta yritän nyt pitää tämän esityksen kohtuullisen mittaisena. Kun tarkastellaan suurvaltojen historiaa, niin me huomaamme sen, että sellainen pitkän aikavälin kuviohan on sellainen, että oikeastaan suurvallat ovat tehneet sen, minkä ovat pystyneet, ja hyvin harvoin ne ovat jättäneet käyttämättä mahdollisuutta, joka on liittynyt valtion valtapiirin ja voiman vahvistamiseen. Historialliset poikkeukset ovat toki merkittäviä, mutta ne ovat harvinaisia. Kun Rooman ensimmäinen keisari Augustus kuoli, niin hänen testamentissaan hän julisti sitä, että nyt Rooman rajat ovat ikään kuin valmiit ja lisävalloituksia ei ole syytä tehdä. Ja kun Rooma aikanaan sitten 395, pitkästi yli 300 vuotta Augustuksen kuoleman jälkeen jaettiin, niin Rooman valtakuntahan suurelta osin oli niillä rajoilla, mille se oli Augustuksen jälkeen jäänyt. Toki siellä oli roomalaiset käyneet Daakiassa yrittämässä valloituksia. Hetken aikaa Mesopotamiakin hallittiin ja roomalainen Britannia nyt oli tosiasia, mutta suurin piirtein valtakunnan valloitukset pysähtyivät siihen. Toisaalta sitten, kun katsotaan sitten myöhempää historiaa, niin Kiinahan oli tällainen valtio, että 1400-luvulla tehdään löytöretkiä, tutkitaan maailmaa, lähetetään laivastoja pitkin ja poikin ja sitten tehdään päätös, että kyllä se nyt on sellainen homma, että Kiina jää tänne omiin liemiinsä muhimaan, mutta ne ovat harvinaisia poikkeuksia. Kuitenkin kun katsotaan maailmaa, niin mitään aikakauttahan ei pidä arvostella siitä näkökulmasta käsin, mikä meillä tänään on. Silloinhan me voitaisiin todeta, että kyllähän nämä menneisyyden valtiot lähes poikkeuksetta ovat olleet melkoisia imperialistisia paskaläjiä, koska ne ovat pyrkineet valloittamaan ja laajentamaan valtapiiriä ja alistamaan muita, ja se on ollut ikään kuin se normi. Imperiumeja pitää arvostella kaikkia historia-asioita nimenomaan siitä näkökulmasta käsin, mikä se aikakausi on. Me emme voi sanoa, että henkilö X oli rasisti ilman, että me sijoitamme hänet siihen aikakauteen, jossa hän vaikutti. Me emme voi sanoa, että valtio Y oli sellainen, että se oli imperialistinen roistovaltio, jos me emme vertaile sitä siihen, että mikä oli sen aikakauden meininki. Mutta me voimme sen todeta, että Venäjän federaation muodossa ei ole tehnyt yhtään mitään pesäeroa vanhaan totalitarismiin. Päinvastoin Stalinin aikakautta on ryhdytty glorifioimaan, neuvostosymbolit ovat palanneet entistä vahvemmin, ne tähän tekivät sellaisen hitaan paluun 2000-luvun alusta alkaen. Kolonialismia, imperialismia ja siihen liittyviä tapahtumia juhlistetaan ja opetetaan historiassa Venäjän historian mahtavina kohokohtina. Ja niistä on tullut tällainen osa valtiollista virallista totuutta. Ja jos ruvetaan katsomaan, niin ajatelkaapa vaikka jotain britti-imperiumia tai Ranskaa, jos ne toimisivat samalla tavalla. Niillä ei ole enää imperiumeja ja siellä näitä käsitellään tätä menneisyyttä aika lailla enenevässä määrin rehellisesti, puhumattakaan jostain Saksasta, mitä jos siellä marssittaisiin totalitarismin johtavan hahmon kyltit käsissä ja kolmannen valtakunnan symbolit olisivat näkyvillä ja glorifioitaisiin sitä menneisyyttä. Toki pitää muistaa, että kun aikanaan sanottiin tämä viisaus, että historia on voittajien kirjoittamia valheita, no sehän ei pidä paikkansa, koska historia on oikea tieteenala, mutta kyllähän se aina, ne voittajat määrittävät monelta osin sitä, että minkälaisia näkökulmia sallitaan ja suodaan ja kestää vielä kauan, että ikään kuin objektiivisuutta tavoitellaan. Mutta tosiasia on se, että kyllähän Venäjä glorifioi tätä synkkää menneisyyttä siinä, missä Espanja, Ranska, Portugali, Englanti, kumppanit ovat tekemässä pesäeroa ja selvitystä siihen, että mitä tässä tuli tehtyä ja monelta osin ollaan vähän häntä koipien välissä, että ei tämä nyt niin kuin ihan jees ollut, niin Neuvostoliiton perintö, Venäjän keisarikunnan perintö, ne ovat sitä glorifioitavaa historiaa ja menneisyyttä, josta ollaan ylpeitä. Ja tämähän on sellainen, että tietysti me löydämme jostain Britanniasta ja Ranskastakin aika paljonkin porukkaa, jotka ovat ylpeitä siitä suurvaltahistoriasta ja myöskin sen synkistä puolista.
Winston Churchill on edelleenkin Briteistä hyvällä syyllä monelle sankariin, mutta hän oli myöskin aika synkkä johtaja, jos näkökulma vaihdetaan tuonne Intian suunnalle. Niin tästä huolimatta niin Venäjä ei ole tehnyt mitään pesäeroa Neuvoston totalitarismiin. Se on enenevässä määrin ajautunut uudelleen sinne totalitaristiseen suuntaan. Ja tämä menneisyys on kytkeytyy totalitarismi, imperialismi, kolonialismi, muiden kansojen alistaminen, sulauttaminen, hävittäminen, nämä ovat ylpeyden aiheita. Sen takia näitä rikoksia pitää osaltaan muistaa. Kun katsellaan globaalia tilannetta ja näitä eurooppalaisia suurvaltoja, jollaiseksi kyllä itse lasken myöskin Venäjä, vaikka se tuonne itään onkin valloituksia tehnyt, niin nämähän ovat tehneet niin oman historiansa kanssa pesäeroa, suhtautuvat siihen kriittisesti ja siirtomaa-imperiumit on suurimmalta osin jo purettu. Ja siltä osin, kun niitä ei ole purettu, niin vaikuttaa tilanne olevan sellainen, että alamaiset ovat pääsääntöisesti sangen tyytyväisiä vallitsevaan tilanteeseen. Mutta kun katsomme tuonne Venäjälle, niin minkäänlaatuista dekolonisaatiota ei ole tapahtunut. Kun katsotaan Venäjän imperiumin historiaa, niin nämä hallintoalamaiset ovat dekolonisoineet itsensä. Kun katsotaan tilannetta, mitä tapahtuu, kun Venäjän keisarikunta hajoaa, mitä tapahtuu, kun Neuvostoliitto hajoaa, niin nämä alueet, jotka ovat pystyneet irrottautumaan Moskovan varjosta, ovat sen tehneet. Tsetseenia ja Kaukasuksella siinä epäonnistui ja laita-alueellakin kuohuu, mutta minkäänlaatuista dekolonisaatioprosessia, ei fyysistä, ei psyykkistä, ei pesäeroa menneisyyden kanssa, mitään ei ole tapahtunut. Aivan nada. Ja kun katsotaan millä tavalla Venäjä toimii, niin tämä vähemmistöjen pakotettu assimilaatio, joka paikoin muistuttaa jo suorastaan kulttuurista kansanmurhaa, niin sehän jatkuu aivan samalla radalla, mikä alkaa 1800-luvun aikana kaikkialla oikeastaan keisarikunnan alueella, vaihdellen jatkuu sitten Neuvostoliitossa, niin sama tämmöinen pakotettu assimilaatio ja venäläistäminen jatkuu. Kun katsotaan Ukrainan sotaa ja sen kuolleisuutta, huomataan aivan valtavat erot, kuinka Venäjä jälleen kerran työntää vähemmistökansalaisuuksia rintamalle kuolemaan. Erot siihen, että katsotaan niin kuin slaavilaisen Venäjän sydänalueita, Moskovaa ja Pietaria, niin äärimmillään puhutaan moninkertaisesta, monikymmenkertaisesta kuolleisuudesta, kun venäläisen imperialismin alttarille uhrataan vähemmistökansoja. Venäjä on viimeinen tällainen kolonialistinen imperiumi. Se on aivan samassa sarjassa kuin Portugali, Espanja, Ranska ja Iso-Britannia, jos ryhdytään katsomaan. Tai vaikkapa tuosta naapurista sitten Ottomaanivaltakunta. Sellainen se on. Sen perusta on eurooppalaisten tekemissä valloituksissa ja eurooppalaiset ovat asettuneet uusille alueille, syrjäyttäneet siellä vaihtelevin keinoin alkuperäistä väestöä ja assimilaatiot kuin tähänkin päivään saakka. Mitään dekolonisaatiota ei Venäjällä ole tullut, ja kun me muistellaan amerikkalaisten rikoksia, espanjalaisten, englantilaisten, ranskalaisten rikoksia maailmalla, niin kyllä venäläisten rikoksia erityisesti pitää muistaa, koska ei olla otettu edes sitä ensimmäistä askelta siihen suuntaan, että mentäisiin peilin ääreen kysymään se, että mitäpäs tässä oikein tuli tehtyä ja olikohan tämä aivan oikein. Meillä Suomessa on hyvä perinteinen vanha lausahdus itänaapurilaisista, joka kuvaa sitä, että teki mitä teki, niin sellaisia ne ovat. No, se ei kaikilta osin varmastikaan ole reilu eikä kohtuullinen ja yksilötasolla voi olla suorastaan jopa väärä, mutta kun me katsomme tätä Moskovan imperiumia sieltä Moskovan ruhtinaskunnasta alkaen tänne Vladimir Putinin Venäjän federaatio, niin mikään ei ole oikeastaan niin kuin muuttunut ja tämän päivän Venäjä selittää kaiken sieltä menneestä hyväksi, kaiken tänä päivänä hyväksi. Jos katsotaan näitä kuvia, mitä tässä näkyy vasemmalta ylhäältä alkaen, niin tämä Siperian valloitus, se on samanlaista kansanmurhaamista kuin mitä me näemme uudessa maailmassa. Alapuolella on iso viha, johon liittyy aivan suoraan kansanmurhaa, etnistä puhdistusta, massiivista orjuuttamista, Pohjanmaan alueiden väestön hävittämistä. Suomesta viedään suuria määriä orjuuteen väkeä.
siitä sitten eteenpäin Tšerkessian kansanmurha 1800-luvulla, yksi pahimmista kansanmurhista, mitä nähdään. Aivan unohtunut kansanmurha. Tänäkin päivänä tšerkessithän asuvat pitkiä poikin Lähi-Itää, Kaukasusta ja naapurustoa muutenkin, koska heidät venäläiset pyrkivät hävittämään 1800-luvun puolenvälin jälkeen ja koko joukko muitakin Kaukasuksen kansoja muuten samaa sai. Ja ei näitä muistella. Katinin murha Puolassa puolestaan. Mitä Puolassa tapahtuu? Sarjamurhia venäläisen imperialismin nimissä. Afganistanin sota. Mitä tapahtuu Ukrainassa? Se, mitä me näemme, millä tavalla Venäjä toimii, millä tavalla se selittää mustan valkoiseksi, pahan hyväksi, niin tässä ei ole tapahtunut vuosisatojen aikana oikeastaan mitään muutosta. Se muutos on tapahtunut Venäjän ulkopuolisessa maailmassa, jossa on pyritty muuttamaan toimintaa, on tuomittu sitä mennyttä toimintaa, on yritetty toimia toisella tavalla tai vaihtelevan tekopyhästi sitten väitetty toimivan toisella tavalla. Huomioarvoisahan on se, että minä nostan tässä esille näitä Venäjän rikoksia, sitä, että vuosisatojen ajan tätä samaa tapahtuu ja niin kuin hyväksi selitellä ja läpsytellään vaan käsiä pöytään, niin ei tarkoita sitä, että väittäisin, että länsimaat eivät ole syyllistyneet mihinkään vastaavaan. Ei, mutta näitä länsimaiden ongelmiahan on käsitelty. Mutta se, että Venäjä toimii jollain tavalla, niin se on toinen tarina. Se, että Yhdysvallat toimii toisella tavalla ja Ranska kolmannella, ne ovat oma tarinansa. Mutta Yhdysvaltain ja Ranskan imperialismista me kyllä puhumme. Ja kun tätä asiaa tarkastellaan Suomen kontekstissa, niin kyllähän tässä nyt pitäisi katsoa vähän peiliä ja miettiä, että suomettuneisuuden varjohan siellä painaa. Pitkään Suomessa ei esimerkiksi partisaaneista käytännössä saanut puhua juuri mitään. Ja puhumattakaan siitä, mitä tapahtui Stalinin vainojen aikaan suomalaisille idän suunnalla, tai millaisia vaikuttamispyrkimyksiä Moskovalla oli Suomen politiikkaan. Kyllä meidän pitää siivota se oma pesä ja katsoa itään rehellisesti ja todeta, että meillä on siellä imperialistinen suurvalta, joka ei ole imperialistis-kolonialistisen historiansa kanssa tehnyt yhtään mitään pesäeroa, ei mitään selvitystä, ylpeilee sillä, glorifioi historiansa pahinta diktaattoria ja käy valloitussotaa Euroopassa. Niin kyllä se tosiasia on, että näitä Venäjän rikoksia täytyy käsitellä, jotta me ymmärrämme sen, että mistä tässä oikeastaan on kyse. Hyvin olennaista on myöskin se, että idän historiassa on paljon sellaista, mitä me ei muisteta tai muistella. Mitä on tapahtunut Ukrainassa 1700-luvulla vaikkapa. Tai mitä tapahtui 1800-luvulla niin sanotun Puolan kapinan yhteydessä. Se, että me emme muista, ei voi olla syy siihen, että emme muistelisi. Ja taas kun me katsomme tätä Venäjän historiaa ja miten he käsittelevät omaa historiaansa, niin siellä on toisaalta tämä, millä tavalla sitä glorifioidaan, mutta myöskin se, miten käytännössä toivotaan, että asioihin ei kiinnitetä huomiota. Minkälaiset massiiviset kansanmurhat tapahtuvat Siperian valloituksen yhteydessä, tai tämä, mistä tämä maalaus on, tämä Tšerkessien kansanmurha, missä ihmistä oli jätettävä kotiseutunsa etnisten puhdistusten myötä, tai heidät murhattiin. Tšerkessien kansanmurhasta kanavalta niin löydät videon, ja se on yksi 1800-luvun sekä suurimmista että pahimmista kansanmurhista, mutta väitän, että semmoinen 99,jotain% suomalaisista ei osaa siitä sanoa yhtään mitään. Ehkä jokunen saattaa tietää, että sellainen on tapahtunut, mutta Kaukasuksen kansanmurhista kyllä muistetaan armeenialaiset ja saman sektorin kansanmurhista nohevimmat muistavat assyrialaiset, mutta se, että muutamia kymmeniä vuosia aikaisemmin itänaapurimme toteuttivat siellä massiivisen kansanmurhan kaikin puolin yhden pahimmista, mitä teollistumisen jälkeisessä aikakaudella on tehty, niin se on hävinnyt sinne. Ja se, että jotain ei muisteta, ei ole syy sille, että sitä ei muisteltaisi, päinvastoin, jotta emme ole tekopyhiä paskiaisia, jotka muistelevat sellaisia katastrofeja, jotka itseämme suoraan tai epäsuorasti koskettavat, niin meidänhän pitäisi nimenomaan muistella. Ja Venäjän historia on näitä täynnä.
Ja sitten kun katsotaan, niin ei voi vaan noukkia rusinoita pullasta. Rikokset on rikoksia. Kun katson tätä maailmaa nyt 2025 vuoden näkökulmasta, niin Suomessa on jälleen kerran marssittu ja on vastustettu sotaa ja kansanmurhaa, ja se liittyy nyt näihin Gazan tapahtumiin ja Israelin rikoksiin ja tavoitteisiin, jotka selkeästi ovat humanitaarisen lain vastaisia, ja Benjamin Netanyahu hyvästä syystä on etsintä kuulutettu ja rikoksista syytetty. Mutta tämä on tällaista turvallista vastustamista. Silloin kun itse olin nuori opiskelija, niin marssittiin Yhdysvaltojen sotaa Irakissa vastaan, ja itsekin vastustin sitä sotaa, ja voin sanoa, että 22 vuotta sitten tai lähemmäs 23 vuotta sitten olin muuten aivan oikeassa siitä, että miten se homma menisi ja mitä tapahtuisi ja mitkä ne motiivit olivat. Mutta että meidän on helppo vastustaa näitä demokratioita, meidän on helppo vastustaa maita, joihin me samaistumme, pidämme niitä demokraattisina ihmisoikeuksia kunnioittavina, kunhan emme liian lähelle katso, niin on helppo marssia Yhdysvaltoja, on helppo marssia Israelia vastaan ja vaatia kansanmurhan päättämistä Gazassa. Mutta kun me katsotaan itänaapuriin, niin meillä on siinä valloitussotaa käyvä maa, joka kaappaa tuhansittain lapsia, vie niitä sinne itään ja muuta, ja emme me ole nähneet täällä sellaisia marsseja. Ukrainalaisten ystävät ja tukijat ovat järjestäneet hienoja mielenosoituksia, muistotilaisuuksia ja muuta vastaan, mutta ei meillä ole marssittu Venäjän imperialismia, kolonialismia ja valloitussotia vastaan. On helppo vastustaa kauempana olevia demokratioita ja suurin piirtein meidän tavallamme toimivia valtioita, kun sitten astua siihen eteen, marssia sinne tehtaan kadulle ja huutaa sinne Venäjän suurlähetystöön, että nyt Venäjä pois sieltä Ukrainasta, kansanmurha seis. Siitähän siellä on Itä-Ukrainassa kyse, siellähän pyritään pyyhkäisemään ukrainalainen kansa ja identiteetti maan rakoon. Mutta ei ole näkynyt suuria marsseja, ei ole näkynyt suuria mielenosoituksia, vaikka se on naapurimaa, joka sotaa käy. Ei käy sotaa jossain kaukana, vaan meidän naapurustossa. Venäjän rikoksia ja muuta on syytä vastustaa myös sen takia, että emme syyllisty tällaisen tekopyhyyteen. Emme me voi noukkia rusinoita pullasta ja vastustaa sellaisia tahoja, joista emme pidä, ja nyökytellä sitten sellaisten rikosten edessä, joista me tykkäämme. Ja itse kullekin voisi sanoa, että mitä jos koetettaisiin sitä, että kun me puhutaan sotarikoksista, kolonialismista, imperialismista, kansainvälisen lain noudattamisesta, sodankäynnin lakien noudattamisesta, niin mitä jos me koetettaisiin kerrankin, että me laitettaisiin länsimaat, Israel, Venäjä, Kiina, Iran ja kumppanit samalle viivalle? Mitä jos me kerrankin katsottaisiin peiliin ja mietittäisiin sillä itse tutkiskella, että jos me vaikka arvioitaisiin näitä kaikkia samalla tavalla? Tässä on semmoinen suuri tekopyhyys kyllä havaittavissa, koska aika harvassa ovat ne tahot, jotka kykenevät näkemään vaikkapa yhdysvaltalaisen imperialismin vääränä, tuomitsemaan Israelin kolonialismin ja imperialismin, toteavat, että Venäjä käy laitonta sotaa ja sotarikoksiin syyllistyy Kiinan toiminta Itä-Turkestanissa ja Tiibetissä, ja minkälaista härkkimistä vaikkapa Iran on tehnyt sitten Lähi-idän suunnalla, että kuka pystyy tuomitsemaan nämä kaikki, tai jos hyväksyy niistä pari, niin voi samaa suopeutta osoittaa sitten muillekin. Kyllä nämä ovat hyvin harvinaisia tahoja. Mitä jos koetettaisiin niin kuin vaikkapa sitä, että me laitettaisiin ihmisoikeuksien, kansainvälisen lain noudattamisen, sodankäynnin sääntöjen noudattamisen kannalta ihan nämä 3 minimiä samalle viivalle. Maailma saattaisi näyttää erilaiselle, ja ainakin meidän suomalaisten pitäisi myös vähän miettiä, että miten me suhtaudutaan tuohon Venäjän historiaan. Mutta Venäjä ylipäätään, sehän on päässyt kuin koira veräjästä. Ei Venäjää suurelta osin nähdä edelleenkään viimeisenä kolonialistisena imperiumia, kun muistellaan, mitä tapahtuu alkuperäiskansoille, kun eurooppalaiset tulivat, kulkutaudit, sodat, kansanmurhat. Kyllä me muistamme Espanjan, Portugalin, Amerikan tapahtumat pohjoisessa, englantilaiset ja ranskalaiset, mutta kuka muistaa Siperian, Venäjän ja venäläiset vaikkapa. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaa ja
Tämän jälkeen taas sitten palaillaan vähän vähemmän poleemisiin aiheisiin. Mutta jos jotain tällaisia nostoja tulee, niin niitä se esittää. Tämäkin itse asiassa on kimmonnut parin mutkan kautta eräästä kanavalle esitetystä kommentista.